Tervetuloa Perhosten maailmaan. Tää on Perhosjätkä. Mä oon menossa nyt Kaakkois-Suomeen videokuvaamaan ja näkemään harvinaisia perhosia. Nyt just mä oon Lehtimäellä. Olen kartoittanut yhtä perhosia yhdellä niityllä. Sinne Kaakkois-Suomeen ollaan siis menossa. Tervetuloa mukaan vaan. Aiemme vähän väärin. Me jouduttiin jollekin pikkutielle, joka on erittäin mäkinen eri paikoissa. Aikamoisia käännöksiä tässä tiessä. Ai. Tää on rallia vai mitä me tehdään? Hieno järvi tässä tien vieressä. Erittäin hieno. Karstula, Multia ja Keuruu lukee. Tullaan Keuruun. Olemme Keurulla. Tässä löytää ruokapaikka, pitää mennä katsomaan ne. Tää on tää bistrofiilis. Tällainen bistrofiilis Keuruu. Näyttää hyvältä. Mitä vois sanoa? On syöty. Tää oli bistrofiilis Keuruu. Tällainen se ulkopuolelta näyttää. Mennään tällaiseen paikkaan. Mega Market. Olen aika ylirasittunut, niin ollut paljon tapahtunut. Tässä mennäänkin rauhoittamaan ja nukkumaan. Joo, ajetaan kohti Jyväskylään sitten. Ei vielä haluttu pausata me nukkumaan missään leirintäalueella. Käytiin kyllä yhdessä paikassa, kun niin paljon iso kirja, mutta ei vielä ole jaksanut. Jatkan matkaa vielä kohti itää. Leirintäalueella niin päivä loppu. Huomenta. Ollaan herätty. Ollaan nukuttu aika hyvin, mutta aika väsynyt olo silti. Ollaan Riihivuoren leirintäalueella. Jyväskylän eteläpuolella, Muuramessa. Mulla on hienot näköalat tässä. Mulla on tällainen pöytä, joka menee sängyn alle. Se voi laittaa ylös näin. Laitan munakkaan tän päällä. Joo, me videokuvaan kyllä perhosia tässä videossa. Mutta se tulee vasta videon loppupuolella, että siihen sun pitää odottaa. Tällaista mössöä siitä tuli. Suolaa ei löytynyt, mä en tiedä missä se on. Kohti Itä-Suomeen. Alkoi olla valmiiksi pakattu. Lähdetään pois Riihivuoren leirintäalueelta. Mäkee kauas tästä Riihivuorelta. Välistoppi. Laitetaan kaapit täältä. Tällä. Kaffit.
Voidaan myös tilata kanavaa, jos kiinnostaa. Järvi tässä tien vieressä. Täällä on Järvi-Suomea, tai missä ollaan. Ollaan ajettu nyt pitkiä matkoja ja kaikki on melkein lupiineen. Sanoisin, että tää on Suomen ympäristökatastrofi numero 1. Niitä on niin hemmetin paljon. Lupiineen on ihan kaikkialla. Sautaan Kangasniemelle. Se on vähän Mikkelin pohjoispuolella. Katsotaan, täällä oli yksi Puulan portti, vai mikä sen nimi oli? Ehkä voisi olla ruokaa siellä. Paikka nimeltä Puulan portti. Katsotaan, löydetään mitä syötävää. No hyvä salaattipöytä. Tällaista ruokia. Hyvää ruokaa. Tää on Puulan portti. Kangasniemellä. Louna. Joo, jatkamme matkaan ja ollaan pian Mikkelissä. Ollaan pienellä aukiolla mettäs lähellä Mikkeliä. Täällä oli lähty kirjoverkkoperhonen, niin mä olisin mennä katsoa, jos mä löytäisin sen. Vielä mä en ole sitä löytänyt, mutta pihleäperhosen mä näin. Se oli kyllä upea. Iso. Joku ritariperhonen, vois melkein sanoa. Löysin pihleäperhosen. Se on hemmetin iso. No hemmetin iso tää pihleäperhonen. On niinku ritariperhonen. Liitelee. Tässä videossa siis nähtiin piilajaperhonen. Se kuuluu kaaliperhosten heimoon. Suurikokoinen valkoinen perhonen, jolla on mustat suonet. Se esiintyy eniten Kaakkois- ja Itä-Suomessa. Muualla vain sattunaisesti, ja joskus se vaeltaa, niin sitten voi löytää muualta. Sen elinympäristö on avoimet alueet metsissä, kuten hakkuuaukiot, teiden varret ja metsäniitit ja metsän reunat. Sen toukka elää sillä lehtipuilla, kuten piilajalla ja tuomella. Kirjoverkkoperhonen löytyi. Yes. Vähän kulunut, mutta kirjoverkkoperhonen se on. Joo. Kirjoverkkoperhonen. Mun ensimmäinen kirjoverkkoperhonen. Näin ensimmäisen kirjoverkkoperhosen, mitä mä joskus koskaan on nähnyt. Ja pihlajaperhosen, mikä mä oon nähnyt jo 2 kertaa ennen, mutta se oli kiva nähdä sekin. Katsotaan vähän elinympäristöä, missä nää on. Tää on tässä just aika kuiva. Metsänaukio, missä on kukkia. Tässä on ruusuruohoa. Kirjoverkkoperhonen oli tuolla tien vieressä. Se on aika rehevää niittykasvillisuutta siinä.
Sitten täällä toisella puolella on vähän kosteampi ja rehevämpi niittypaikka, missä se on nähty kirjaverkkoperonen, mutta mä en sitä siellä nähnyt. Ei vielä ainakaan. Täällä lähistöllä löytyy myös joku kello. Peuran tai hirven kello, mä luulen se on. Ja mäki tai särmäkuisma täällä myös kasvaa. Tässä on itse äijä, joka kuvaa. Tumma papurikko. Tässä videossa nähtiin siis meidän ensimmäiset kirjaverkkoperhoset. Se on täpläperhosten heimokuuluva päiväperhonen. Sitä esiintyy enimmäkseen Itä- ja Kaakkois-Suomessa, muualla ei sitä oikein oo. Et se on suhteellisen harvinainen. Elinympäristöt ovat erilaiset metsäreunat ja avoimet metsissä. Toukka elää kangasmaitikalla, koiran heisillä ja rantatärykkeellä. Muualla Euroopassa tämä peronen on suurharvinaisuus. Et Suomessa ei ole niin uhanalainen kuin muualla, mutta täälläkin on aika harvinainen. Kolmas kirjaverkkoperhonen. Ratamoverkkoperhoset. Leikki. Paritanssia. Ollaan valmiita. Lähdetään täältä nyt sitten.